Tässä on kaivettu vuodesta 1997 ja sitä voi ennen sitä 93 on aloitettu tuossa alempana, niin painettu tuonne. Eli tästä on matkaa tuonne semmonen 15 vuotta suurin piirtein. No niin, nyt ollaan tässä niinku tuotantolaitoksella. Eli meillä on käytössä painovoimaa ja sitten meillä on vettä. Eli muutahan ei tarvita, niin siellä on rihloissa kulkee vesi ja se rikastaa sorasta kullan erilleen. Se on vähän niinku Uttisalilla ois kotoa. Tuo musiikkia korville, kun se menee tonne. Mikä sinut saa palaamaan joka kesä uudestaan tänne Lappiin? Rakkaus tänne Lappiin. Täällä on ihanaa, täällä saa olla omassa olossaan, nauttia kaunista luonnosta, tulla toimeen itsensä kanssa ja tää viihtyy tosiaan. Mutta ilmeisesti kultakin vetää tänne Lappiin, kun sinulla on täällä valtaus. Vetää. Aina on toivoa, että löytyisi se iso hippu oikein, mutta ei toistaiseksi kyllä on vielä löytynyt muuta kuin ihan jotakin pientä, mutta ainahan se mahdollisuus on olemassa. Nyt on päivän mätetty maata ränniin, hakulla irti, käsillä seulottu ja lapiolla ränniin. Ja nyt on sitten tilinteon hetki, niin pestään ränniin ja tämmöistä se on romanttista hommaa. Lopuksi. Tämähän on vain pieni osa tätä työtä. Tietenkin tärkeä.